jämeillä rajusti. On totuttu on tapaa vähän etuajassa täällä, niin saa laittaa vähän pesupaikkaa hollille. Poika. Puuilun huippupesuri. Mulla oli taas yllättäen kääntynyt tuota, niin mä on sen verran varautunut hyvin, että mulla oli tämä melkein täynnä, kun mä oon lähtenyt ja se oli aivan tyysti väärinpäin ja nyt mulla on kaikki kandaalit ja kaikki aivan PP-kliinis. Se on aina välillä vähän sellaista. Kauhea kasa kaikkia juttuja. Kauhea jano. No, nyt kun rupes katsomaan uudestaansa, niin ei välttämättä tarvikaan pestä autoa ite. No. Makiaa. Tyhjää toistaiseksi joo. Mutta kellohan on vasta ton verran, niin ei oo mitään hätää. Viiksillä, pelkillä viiksillä. Se on varmaan hyvä. Se on aika raju. Kotonen sanoi, että nyt pitää ottaa pikkuhiljaa pois. Marraskuu on mennyt. Elettiin tammikuuta, ihan hirveet kalapoikat. Tummat ja tuuhia. Liukas pää. Tee wallride tohon tosta noitten pikkaiden takaa. No niin, saa suorittaa. Tempun nimi on poistuminen. Hieno temppu. Tuossa niin jonkun tempputaan, kauhetin vähintään. Oho, ei ollut kaukana. Arttu pilas koko hommaa, saatana. Paloo se. Woohoo! Yeah! Yeah! Woo! Mami, a mí me gusta tu descendencia entera. ¿Por qué? Tämä on tuttu mies! Sä voit mennä! Ja no niin. Nyt on laittoman näköinen. Ei. Herää vähän. Jos siihen nähden, että sillä pystyi kääntyillä ihan täysin äsken tässä. Niin mä katsoin. Joo. Ja siis se, että kuinka vähän toi häiritsee toi niinku helman alle jäävä kortti. Joo. Se näyttää nyt liikenteessä ihan järjettömän matalalta. Niin paljon. Niin ja siis se on se matala. Siis sun kattoo matala. Se näyttää pitkältä ja kohtuu matalalta. Anna viuhkaan soittaa vaan. Hyvä Jaakko. Uskomaton sumu. Meni vittuun. Oli paljon häsäystä. Voitko hilkin hatsaa?
Oisit nähnyt millä vauhdilla tultiin tuolla noin paremmin enää. Ei. Joo, jämistä taitaakin olla semmonen parisen viikkoa. Kiva oli. Ensi vuonna taas. Mulla on taas vähän tämmönen kirous, että mä oon joutunut tekemään vähän niinku muitten hommia. Kaiken moosia tällaisia sivuhommia. Ja kaikkia pitäisi vähän niinku vielä tehdäkin, että varmaan taas jää vähän omat hommat tekemättä, mutta mullahan tosiaan tuo polttoainetankin tasoanturi meni, se on tuolta alta. Tää vähän purkaa pöytiä pois ja nostaa tuota istuinosaa tuosta ylhäällä, niin kurkataanpa sinne. Joo, tai no jos nyt tarkkoja ollaan, niin tuollahan on toinen tuolla. Tää on satulatankki. Kammu kaikki työkalut täällä. No täällä on kyllä kaikki muuta kuin työkaluja. Tästä videosta ei kyllä kukaan opi yhtään mitään, kun mulla on täällä tällaisia kotikutoja. Eihän tällaisia näe mitään. Nyt joku salama päälle. Täällä on tällaisia kotikuto-osia hommia. Poika. Joo, tämähän on tosiaan vähän tämmönen keksintö. Toi Venturi tullut mulle Kiinasta. Se on vissiin vähän niinku lääketeollisuuteen tarkoitettu. Jaha. Tässä varmaan joskus vaihtaa tuo suodatinkin. Tossa on tosi 525 Valpro kovasti siinä. Vähän tälleen puukotetus pumpputelineessä, mikä tämmönen onkaan. Tosta puuttuu jotain. Olettaisin kovasti, että sitä puuttuu jotain. Ja se satulatankin letku tulee tuohon. Mä en muistanutkaan, että mä olin muuttanut sen. Niin, se oli nytkin vähän helpompi. Se on tosiaan tämä tässä. Tuolla on jotakin sellaista tuolla pohjalla, mitä mä tarviin tähän projektiin. Tää on nyt, onkohan tää 3. kerta kun mä korjaan tän. Se on pysynyt liimalla ihan kivasti tossa. Ei oo ollut kyllä niinku sitten mitään. Mut se on nyt tullut vaan tiensä päähän. Pitää katsoa, jos siihen keksisi jonkun ratkaisun lisävarmistuksena. Tänään testissä. Jää nähtäväksi. Ja se piti vielä sanoa, että toi on tosiaan korjattu Loktiten pikaliimalla sen 2 vai 3 kertaa. Se on ainakin pitänyt hyvin, ja mitä tää auto on ollut mulla 7 vuotta. Ekan kerran kun mä oon ottanut ton autosta pois, niin se on minun hajalla. Nyt kun mä oon tätä tutkaillut ja ihmetellyt, niin tämähän no joo, se tulee tosiaan tänne noin kiinni. Niin. Toi on aivan uskomattoman lähellä, kun siellä on tankki täynnä, että se putoo tosta. Pitää vähän taittaa tuota tankua ja toivoa, että se lukoo vielä ala-asennossa normaalisti. Tai keksii jotakin fyllinkiä. Tää on niin kulunut, kun on niin paljon rahaa, että on aina tankki täynnä, niin se on vähän päässyt kulumaan täältä. Nyt tuli hyvä. On se nyt siltikin vähän likellä tuolla. Mutta ei kuitenkaan niin lähellä kuin se oli. No eikä se sillä nyt pysy. Attana. Tässä justiin inventaarilla tein, niin jos kiinnostaa tarrat, niin ei muuta kuin Instagramin direktiin yhteys. Kiitos ensi kertaan.